Hirvi! Hampaaton läski on maistamassa täällä Riipisen mutsisherutus hunaa ja hyytelyä. Mutsisherutusta ja hunajaa. Oikon vahva mutsisherutus tuoksu siellä. Otetaanpa sieltä hyytelyä. On aika jämäkkää tavaraa. No, ja sitten he maistamaan. Kyllä tässä maistuu molemmat. Mutsisherutus ja hynäjä. Tämä on kyllä hyvinkin maukasta. Hyvin makiahan se on. Se on toi hunaja, mikä tekee, mutta... Tämä voisi olla hyvää, vaikka vanilja läätelön päällä. Joo. Hyvinkin maukas tuote. Kyllä, tälle arvonnaksi voisi heittää tuosta 4/5. Kyllä, ihan mukavalta maistui. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni rasil appelsiinin ananas. Tekipäs se höpyä. Noi, mukavat päivät. Se on morjes.